Niskakeskustaan Nurmi. Nurmi kierrättää Hyvärisellä. Hyvärinen lähettää ristipalloa Jyryä kohti ja hyvin se myös tippuu. Jyry ei saa, mutta sieltä tulee paikalle lopulta Matias Ojala ja 30. peliminuutti menossa ja Matias Ojala rankaisee vanhaa seuraansa vastaan siellä. Siellä menee tuulettamaan Turusta Ouluun matkanneiden faneen eteen. Niitä ei ole kovin runsas päinen yleisö, mutta mahtavaa nähdä, että Inter käy kiittämässä omia kannattajia. Siellä näyttää uhotaan ja tuhotaan. Matias Ojala siirtää todella kovassa vireessä olleen Interin 0-1 johtoon. Ei se AC Oulukaan huonosti ole pelannut, vaikka viime ottelusta pelaajakiintiöt oli laskettu väärin ja näin ollaan sitten sääntöjä oli rikottu. Jokelaisen vapapotku hyvän näköisenä tulee ja kakkospallon pääsee. Ashley Coffey tasoittaa pelin 58. peliminuutti. Näyttää, että Huhtanen saa vielä käsiä väliin ja niin se saa, mutta pallo vyöryy vastustamattomasti maaliin ja Ashley Coffey parantaa omia asetelmia maalipörssin kärkikamppailussa. Coffey 8. maali on tälle kaudelle. Englantilainen Leedsin mies on kyllä kovassa vauhdissa.